Hotel Allegro Agadir sijaitsee Agadirin rannikkokaupungin sydämessä, 300 metrin päässä Agadirin rannalta. Hotellin välittömässä läheisyydessä on laaja valikoima baareja ja ravintoloita. Lentokenttä on 20 kilometrin päässä hotellista. Allegro Agadirissa voit rentoutua suuren ulkouima-altaan äärellä tai nauttia viihteestä. Perheen pienemmät voivat viettää aikaa lastenaltaassa ja puutarhassa sijaitsevassa miniklubissa. Tamrakti ja Tag Hazout-rantojen läheisyys tekee hotellista täydellisen surffaajille. Hotelli tarjoaa myös tennistä ja muita vesiurheilulajeja. Hotellin vastaanotto on avoinna vuorokauden ympäri ja sieltä saa tietoa erilaisista retkistä ja viihdemahdollisuuksista. Linkki tähän Top 10 matkatarjoukset tarjoukseen löytyy tämän videon kuvauksesta, kommentista tai profiilista.